Muistaako kukaan enää sellaista sarjaa kuin Sugar Sugar Rune? No, minulla on tästä tämmönen Sugar Sugar Rune collection book, ja tämä siis sarjahan on yli 20 vuotta vanha, ja tämän kirjan mukana tuli tästä tämmönen shoppailukatalogi, mikä on tuttu tästä sarjasta. Tuossa on erilaisia esineitä, mitä nämä hahmot tuossa sarjassa ostelee. Sitten tässä on vähän tämmöistä sisäpiiritietoa tämän sarjan maailmasta, mitä kaikkea siellä on, ja sitten tästä heidän kodistaan, kun he tosiaan tulevat ihmisten maailmaan. Nämä hahmot, siinä on heidän makuuhuoneet ja muuta, kalustetta sun muuta. Ja siis ihanaa nähdä nämä niin kuin väreissä, koska mangassahan ne on kaikki mustavalkoisia. Tässä on myös erilaisia kategorioita. Tuossa on esimerkiksi jotain noita ruokia, mitä tässä sarjassa esiintyy. Ja sitten on myös esineistä. Tuossa on esimerkiksi Chocolan ja Vanillan noi taikasauvat sekä muiden hahmojen sauvoista tietoa. Sitten tuossa on vähän tuommoista tietoa noista sydämistä, jotka on tämän sarjan juonen kannalta aika oleellinen juttu. Lemppari oli ehkä nämä asut, koska toisin kuin monissa muissa sarjoissa, nämä hahmot tosi harvoin käyttää samoja vaatteita. Paitsi, no ehkä toi koulupuku on aika ihan ymmärrettävistä syistä aika toistuva. Minut kiinnostaisi tietää, että mitä mieltä te olitte tämmöisestä nopeasta pläräilyvideosta ja että oliko tämä sarja teille entuudestaan tuttu. Nähdään ensi videolla, moi!